Tervetuloa hyvät median edustajat tässä tapparaattelu leistötilaisuuteen. Sien päävalmentaja Pekka Rautakallia onnittelut voitosta ja kommentit ottelusta. Ole hyvä. Eh, ensinnäkin se ensimmäisen erän alivoimapelaaminen oli erinomaista, milloin me pysyttiin hyvin tässä pelissä mukana. Eh, toka erä ja kolmas erä, niin kyllä se rytmitys, rytmitys meni meille vähän väärään suuntaan, eli tuli pitkiä, pitkiä, pätkiä omalla alueella ja näin ollen se rytmitys, rytmitys pelaamisesta, niin se katosi. Mutta Ennen kaikkea just se tietoisuus siitä, että kuinka hyvä joukkue Tappara on, niin se nähtiin tänään. Mutta siitä huolimatta niin taisteltiin tiiviisti loppuun asti. Pidettiin keskusta maaliedusta pois vastustajilta. Ja Andy Maalissa erinomainen. Eli jos me pystytään pelaamaan Tapparaa niin noinkin kovaa jengiä vastaan ja pitämään ne niin kuin, tavallaan vähän niin kuin, vaikka ne pääsisi ykkös- ja kakkosalueelle, niin se vain sitä, että maalivahtipeli on erinomaista ja kuitenkin puolustuspeli on ja taistelevaa, niin näin käy tänään ja ei voi kuin onnitella poikia ylimääräisistä pisteestä. Se oli hyvä suoritus. Miten kommentoit tuota ratkaisumaalia? No, me kaikki tiedetään, että alulla on yksi liika parhaista laukauksista. Jos kaveri pääsee täydessä vauhdissa ja ampuu sen, niin et sä kerkeä tekemään mitään. Tapparan päävalmentaja Jussi Tapola kommentti Tottelusta, ole hyvä. No ensimmäisessä seras oltiin katselemassa Pori uusittuun halliin, että tämä on meidän ensimmäinen kerta täällä tällä kaudella ja, ja tota, saatiin erätä olla sitä, sitä, peliä, omaa peliä parempaa suuntaa ja toinen ja kolmas erä luotiin ihan riittävästi maalipaikkoja tehdä maali ja kohtalaisen hyvin puolustettiinkin, mutta tänään S oli tuossa jatkoilla sen maalin parempia ja itse ei pystytty niitä paikkoja hyödyntämään mitä saatiin. No jos olitte ensimmäisessä erässä katsomassa ja tutustumassa uuteen Isomäki-areenaan, niin miltä uusittu Isomäki-areena nyt näyttää? No oikein hienolta näyttää. Ei, ei mitään hieno. Paljon yleisöä ja hyvä tunnelma ja niin kuin mun täällä on tehty hyvä, hyvä muutos siihen, mitä se ennen oli. Miten kommentoit ottelun ratkaisumaalia jatkoajalla? No mitä siinä tuo kolme kolmonen on vähän semmoinen, että, että sit se, semmoinen on siinä aina aika nopeassa ajassa, että syötätkö, syötötkö siitä, että kiekko olisi mennyt laineelle, niin se olisi voinut olla toisin päin ja toinen on sankari ja nyt kun se jää siihen matkalle, niin, niin sitten se kiekko on helposti siellä toisessa suunnassa. Että, että se on vähän sitä, että, että, siinä pitää pystyä just nimenomaan löytämään ne hetket, milloin olet rohkea ja, ja, sitä se on tietysti ihan niin pienestä kiinni, että, että tänään kävi noin. Hyvä laukaus oli. Pelasiko kotijoukkue S tänään odotetulla tavalla? No ehdottomasti pelasette. kyllä me tiedettiin, että täältä ei mitään ilmoitteeksi saa eikä ja, ja tota, kyllä Sillä, Sillä, hyvä ryhmä on kasassa ja he pelaavat hyvää fyysistä luistelevaa jääkiekkoa. Ja, ja tota, niin kuin ensimmäinen erä näytti, että jos et saa itse valmis reagoimaan ja luistelemaan ja, ja pelaa sieltä vainalta pois, niin kyllä sinne jäät. Sitten kysymyksiä. Media alkaa hyvä. Selvä, kiitoksia. Ei enempää kysymyksiä, joten mukavaa ja hyvää kotimatkaa Tapparalle. Kiitos.